Me osa on suomen kielen opettajat. Ollaan käyty opettamassa suomea Oulun sinfonian muusikoille kerran viikossa. Opetussisällöt on räätälöity opiskelijoiden toiveiden ja tarpeiden mukaisesti. Ja on ollut mukava huomata, että jo lyhyessä ajassa opiskelijoiden rohkeus käyttää suomea on kasvanut. Minä olen Eri. Olen kotoisin Japanista. Olen soittanut fagottia tässä orkesterissa muutaman vuoden. Suomen kieli on tosi vaikea minulle, koska se on monimutkainen. Tällä kurssilla olemme oppineet sekä kielioppia ja puhumista. Minä olen Katja, mä olen kotoisin Saksasta ja mä soitan trumpettia. Aloitin työt muutama kuukausi sitten ja olen tutustunut minun työkaverin paremmin, kun mä olen opiskella suomea. Kurssilla on ollut hyvä harjoitella suomen puhumista. Oulun Sinfonian suomen kielen koulutus on ollut todella hyödyllinen meidän koko työyhteisölle. Se on integroinut muusikot paremmin meidän työyhteisöön ja samalla nuoret ulkomaalaiset muusikot ovat päässeet tutustumaan toisiinsa. Mun mielestä on hauskaa, että suomalaiset puhuvat sisään hengittäessä. Joo! Suomen kielen paras sana on Jeesus-teppi. Osao. Kaikki on mahdollista.